Huomenta päivää vai? Huomenta. No on se päivä jo. Et on tässä jo 5 tuntia oltu herreillä. Mitäs aamu on kuulunut? No aamu alkaa mulla aina silloin 6:00. Ja siinä kahvit ja sun muut huivii ja sitten on parikymmentä minuuttia kardiolla kuntopyörällä ja sitten mukulat lapset päiväkotiin ja sitten syömään ja sitten se on semmoista oleilua vaan ja nyt ollaan tässä. Kyllä. Eilen ei ole lähtenyt töissä olla kuitenkaan. Ei, että mulla on silloin pääsääntöisesti, että viikonloput on aina ja sitten on keskiviikosta eteenpäin. On sitten vähän silloin, jos sattuu olemaan. Ja nyt on vissiin jotakin kisasuunnitelmiakin. Joo, kyllä mä sen päätin oikeastaan jo Oulun kisan jälkeen heti, että tänä vuonna mennään. Ja jäi semmoinen näläkä siitä, että tehdään tälle vuodelle sitten, miten sitä nyt sanoisi, aivan erinäköinen paketti vielä. Ja nyt olisi tarkoitus, no Masters tietysti ja yleinen, mutta onko raskas edelleen vai? Ei, kyllä me nyt mä oon päättänyt sen, että 90 mennään. Että vaikka se kuin tuntuisi hurjalta, mutta se, että se revitää sinne vaikka väkisin, että otetaan se aika siihen. Että nyt on tavallaan tehty tämä kisan jälkeinen aika, niin sen ehtoilla täysin, että on kroppa saatu täysin palautuun ja se, että ei ole kerätty sitä massaa, vaan on tavallaan niin kuin menty se palautuminen eilen semmoinen ylläpitävä jakso oikeastaan ollut, että ei ole ollut semmoista erityistä kehityskautta ollenkaan. Paino pyörii nyt siellä 101 ja 103 kilon välissä aika lailla. Ja se on ollut vastaavassa ajankohdassa aikaisemmilla vuosina 106 ja 108 välissä. Ja on tarkoituksella ruvettu massaa jo tiputtamaan. Kyllä, ja se, että aika lailla en päästä edes nouseen sitä, että se on tuo 101-103, keskiarvo pyörii siinä 102 nurkilla, niin en ole päästänyt sitä edes ihan tarkoituksella nouseen sieltä. Että ihan tavallaan ruuat pitänyt siinä, että se palautuu ja ei ole semmoista älytöntä näläkää koko ajan. Tavallaan mennyt sillain, ja sitten seurannut verensokereita, että mitä ne sanoo. Et kunhan pysyy kroppa herkkänä ja tällä, niin se on kaikki kotiin päin. Minkälaisilla kaloreilla nyt sitten off-seasonilla ilmeisesti edelleen vai? Joo, eli 4 tonnia on nyt pikkusen vajaa, niin reenipäivinä ja sitten lepopäivinä on 3400 nurkilla. Ja sitten on pari cheat mealia viikkoon, että se keskiarvokalori pyörii siinä jossain 3800 nurkilla, kun lasketaan ne cheat mealit siihen mukaan. Ja niin. Ja 4-5 reeniä viikkoa, et ihan palautumisen mukaan. Proteiinit on jossain? Proteiinia on tullut itse asiassa vähän alaspäin, että ne on normaalisti ollut siellä offilla siellä jossain 3.20 ja 3.40 nurkilla, niin nyt ne pyörii siinä 2.70-2.80 nurkilla. Eli se on, jos ajatellaan rasvatonta painokiloa kohden, niin se on noin 3 grammaa. Niin. Se on aina vissi, että onko sen yli hyötyä, mutta toiset taas vannoo, että on. Kyllä, ja se, että mä näkisin sen asian niin, että jos ajatellaan, että sitä hiilaria ei pysty työntämään enää enempää, että se tavallaan rupeaa jo verensokerit olemaan sitten korkealla, niin sitähän se on nostettava jostain muualta, niin mä näkisin, että proteiini on järkevin vaihtoehto, koska se ei kuitenkaan suoraan muunnu rasvaksi, että siitä pitää kehon aluksi muodostaa hiilaria, josta sitten voidaan muodostaa rasvaa. Niin sen kautta näkisin sen nostamisen sitten järkeväksi, jos ei sitä hiilaria pysty työntämään enempää. Ja rasvakki on siinä jo nostettu niin ylös. Paljonko muuten menee rasvaa sitten tällä hetkellä? Rasvaa menee reenipäivinä
60-70 grammaa. Ja tuota, se on pääsääntöisesti niin laadukkaista lähteistä. Ja sitten tuota, lepopäivinä 90-100 grammaa, ja se on myös pääsääntöisesti sitä laadukkaista lähteistä. Yksi ruoka on päivässä niin punaista lihaa, ja se on yleensä 5% paistinjauhelihaa. Et sieltä tulee tavallaan ne niin sanotut huonot rasvat sitten. Tai ei huonot rasvat, mutta se, että niitä tyydyttyneitä. Niin kyllä. Niitäkin vissiin tarvitsee. Kyllähän ne on niinku tarpeellisia siinä, mutta eihän se siinä määrin ole tarpeellinen. Tai niin tarpeellinen kuin jos ajatellaan esimerkiksi sitä tyydyttämättömiä ja monityydyttämättömiä. Että ne on sitten ne tavallaan mitkä se... Eli jos ajatellaan, että rasvat vedetään alas, niin mitä laadukkaammista lähteistä tulee, niin sitä paremmin se riittää. Niin kyllä. Eli perinteisesti kehonrakennuksen tai fitneksen ulkopuolella puhutaan kovista ja pehmeistä. Niin... Kyllä. Niin se kovat vähän vähemmällä ja sitten ne pehmeät rasvat tota, pidetään sitten paljon ylempänä. Kyllä. Maapähkinä, voi, kananmunat, oliiviöljy. Siinäpä ne oikeastaan. Onkin sitten soijalesitiini. Soijalesitiinikin on jännä, kun sitä näyttäisi aika moni suositteleva. Ilmeisesti se on hyvä kasvan lähde. Kyllä se on. Niin itse olen sitä monesti käyttänyt. Tällä hetkellä ei ole käytössä. Mutta se, että se on kans todella hyvä rasvan lähde. Somaista itse asiassa lueskeli, että sulla on jonkunnäköinen valmentaja. Tai ei jonkunnäköinen, sellaisen nimenkin tiedän, mutta jos haluat itse kertoa. Joo, se, että tähän asti on tehnyt aina itse, tai aina, mä oon 2020 tähän asti niin tehnyt itse nuo repit ja offit, niin nyt sitten Takalon Tuomaksen valitsin siihen, koska mun mielestä Tuomas on yksinkertaisesti, niin se on niin kuin, no varmaan Suomen yksi fiksuimpia ihmisiä tää hommaa, ja meillä kohtaa näkemykset aika hyvin asioista. Ja se oli mun takana tuossa viime prepin lopullakin. Että semmoisena niin sanottuna viimeisenä järjen äänenä siellä sitten. Niin. Nyt tehdään sit koko preppi Tuomaksen kanssa. Luotto on kyllä kova, että nyt niinkö saadaan paljon parempi. Kun ei tarvi itse, kun on sitten semmoinen hermoilija luonne ja stressaaja, niin ei tarvi sitten niinku itse stressata ja hermoilla ja pähkällä kaikkia itse. Niin, ja siinä on justiinsa se, että tuota, tulee sokeeksi sille tekemiselle, että vielä tästä voi nipistää, vielä voi tehdä enemmän, kun se menee just väärään suuntaan. Sit. Kyllä, ja itse asiassa niin tuohan tapahtui viime prepillä. Että se oli jo 4-5 viikkoa ennen kisaa, niin se oli tosi hyvällä mallilla se kunto, niin mä rupesin sitten nostamaan kardio, askelia ja sitten tuota, ruokaa pois. Eli kaikki niin kovaa ja niin paljon kuin vaan mahdollista. Ja sitten se tuntui, että se jumahti ihan täysin. Ja se vaan piti vettä ja se tuntui, että se ei millään... Ja sitten, mitä sitten tehdään, niin kovennetaan entisesti. Kyllä, se, että se vaan tulee se paniikki siinä päälle. Ja sitten mitä tapahtuu, niin kisa viikolla, kun se homma tavallaan kevenee, niin se lähtee heti paraneen. Mutta ei se ehkä omasta mielestäni parantunut tarpeeksi. Mutta sitten taas, mitä tehtiin Ouluun, niin puotettiin kardiopuoleen, askeleet puoleen, ruokaa ylemmäs. Niin kappas vaan se meni joka päivä eteenpäin se kunto. Ja paino tuli tavallaan alaspäin. Että kyllä siinä on niinkö... Siinä on... Sillä tavallaan sillä taustahenkilöllä niin, ja valmentajalla, niin sillä on niinkö semmoinen älytön vaikutus siihen, että miten ne hommat luistaa. Ruokapaljosta oli puhetta kaloreitten ja protskujen puolesta, niin onko se pelkkää riisiä ja kanaa sitten vai? No itse asiassa niin mulla on yksi ruoka päivässä, niin on riisiä ja kanaa, ja se on aina mä tarjoan sen jälkeen. Ja se, että sit yleensä on toinen ruoka, on jauhelihaa ja siihen mä teen yleensä kastikkeen.
ja tota, joko perunaa tai sitten perunamuusia. Kastikkeen tomaatista vai? Ei, kun ihan ostan niitä pussia. Niin. Niitä makkiainekseen, semmonen spagettikastike. Niin siitä nyt tulee vähän kaloreita, mutta se, että ei sitä nyt laiteta ohojen mukaan. Laitan vaan sen verran, että vähän tulee makua siihen enemmän. Kyllä, kyllä. Mutta se just, että en itse tee sillä perinteisellä kanarisidietillä, koska tota, se ei ole itselle semmoinen niin sanotusti suoraan sanottuna miellyttävä. Mutta sitten taas mä pyrin koostamaan sen ruokavalio aina niin, että se on mahdollisimman monista eri lähteistä. Et siellä on just hiilarilähteenä kaura, riisi eri muodossa, riisijauho, eli tavallaan cream of rice. Ja sitten hedelmät, ja, eli peruna, riisi, kaura, hedelmät. Siinä pääsääntöisesti on mun hiilarilähteet. Proteiinit koostuu sit kanaa, kalaa, yleensä lohi ja sitten nauta, 5-pinnanen. Ja sitten kananmunat ja kananmunavalakuaiset. Heraa, kaseini. Joskus itse asiassa oli ehkä 5 vuotta takaverin puhettu tässä Kajaanissa nähtiin, niin tuota, salilla silloinkin, niin iifymistä. Kyllä. Onko sulla edelleen se? No sillä tyylillä mä meen, mutta se, että on se muuttunut siitä, että sitä on puhistettu hyvin paljon. Niin aivan. Sieltä, että niin siellä ei oo, kun sitten jos ajatellaan tuonne cheat mealit, niin ne on sitten ne cheat mealit, mutta se, että puhtaista, mahdollisimman puhtaista raaka-aineista kuitenkin pyrin koostamaan sen, että niin kuin, miten tämä nyt sanoisi, eli mä lasken kalorilaskurilla aina, tai ei siis, ei mun enää tarvi laskea niitä niin, koska mulla on ne määrät suurin piirtein tiedossa, mutta se, että sillä teen niin kuin yleensä sen, että välillä tarkistelen, että tulee oikea määrä, mutta se, että just, että siellä on niin kuin vähän siitä perinteisestä poikkeava tapaa, tai nythän se on yleistynyt hirveän paljon, että siellä just jos ajatellaan niin kuin monia ammattilaisiakin, niin siellä on tavallaan paljon monipuolisempaa se syöminen, että se ei ole aina se riisi ja kana. Mutta se, että riisi ja kana kuuluu itsellä yksi ruoka päivästä, ja se on se reeni jälkeen, kun menen kotiin, niin se on vaan helppo, nopea ja sitten se sulaa hyvin. Vaikka se tässä olisi kuin iso annoksi. Niin iifimillä huomaa sen, kun sanoit tuossa, että tuota, puhdistanut sitä aika paljon, että kyllähän se tavallaan irtokarkkikin sopii sinne kaloreihin, mutta sitten on nälkä. Kyllä, ja sitten se, että periaatteessa saatella näin, niin sitähän voi syödä vaikka joka päivä irtokarkkia, jos se on oikein se aikaa. Mutta niin treenin yhteydessä. Kyllä, tai sitten vaikka treenin jälkeen heti. Mutta se, että kuinka moni pystyy syömään sen 50 grammaa karkkia esimerkiksi, niin en ainakaan minä. Kyllä se on 500 grammaa, jos sitä ruvetaan syömään. Et niin kuin, silloin kun sitä karkkia syö, niin sitä syö. Niin mulle se on paljon helpompi. Niin, tai jos ajatellaan, että syön kahvia, syön pullan. Et pystyn vetämään ne sieltä yhdeltä ruoalta pois, niin en vedä yhtä pullaa. Et, koska ei vaan pysty. Niin aivan. Eli järkevämpi pitää niissä. Kyllä, että sitten kun se on se hetki niille, niin sitten antaa mennä vaan. Mutta se, että en voi sovittaa niitä, että ei ole oma juttu se, että kyllä mä haluan nauttia enemmän niistä herkuista sitten, kun niistä nautitaan. No niin, eli aloitellaan reeni ja tänne on etureijät ja käjet. Eli jalkareeni alkaa aina lähentäjillä. Ja tässä tehdään nyt sillä, että noususarjat ja sitten sen jälkeen semmoinen topsetti, yksi, jossa tehdään 8-10 toistoa, sitten toinen back-off, jossa tulee sitten se 12-15 ja siitä rest-pause ja sitten kaikki pois. Eli sillä lähdetään liikkeelle. Ja mä aloitan aina nuo lähentäjät.
lähden teillä sen takia, koska mun mielestä se on vaan reisille tai jalakojen kokkoon niin paljon enemmän pystyy saamaan, kun saa lisää tähän leveyttä. Niin se on omasta mielestä tosi tärkeä. Ja siksi se on aina reeni alussa. Taisi olla joku raskaan sarjan podarikin, joka sinun lisäksi, siis raskassahan se aikaisemmin on tullut, mutta jos ei ihan väärin muista, niin Arturi Kallio taisi tehdä. Kyllä, ja se, että niitä on hyvin monia muita, että jos ajatellaan, katsotaan niin vaikka brittipodareita monia, niin kyllä siellä yleensä aina aloitellaan lähentäjillä. Se on mun mielestä ennen ollut vaan vähän aliarvostettu, että niin sanottu tyttöjen liike. Mutta niin, mutta tyttöjen liikkeessä pitää olla tuota miesten kokoinen painopakka. Kyllä, ja se, että saa nähdä riittääkö tuo tänään tuo pakka, että varmaan joutuu laittamaan vähän lisää painoakin, jos on niin hurja kunto. Ja sitten jollain tavalla tämä, kun tämän tekee tähän alle, niin ainakin mä uskon niin, että sitten se koko jalka aktivoituu esimerkiksi jossain kyykyssä ja prässässäkin paljon enemmän. Sä oot tommosen pikkukiekon ton. Joo, vitonen. Pari viikkoa sitten viime kerran tehnyt liikettä, niin silloin oli muistaakseni kymppiä. Mut nyt semmonen vähän varman päälle lähtö, että saadaan varmasti sarjamaaliin asti. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Sehän meni maaliasti. Tässä siinä. Pepsi Maxia. No ei. Aminoita ja EAA 500 grammaa. Sitten syklistä tekstriin ja 35 grammaa. Mineraalisuolaa 3 grammaa. Glyserolia 10 grammaa. Kreatiinia 10 grammaa, glutamiinia 10 grammaa. Tämä on aika mielenkiintoisen tuoksusta, kun tuolta väristä on. On tämä on mansikkalime, tämä maku. Niin siksi tämä väristä ja se, että sitten joku kysyy kuitenkin, että miksi glyserolia, niin glyserolia auttaa solua nesteytymään ja se on niinku parempi pumppia yleensäkin niinku siihen mun mielestä niinku mikä intran tarkoitus on niinku nesteyttää solua, niin se on siihen niinku äärimmäisen hyvä. Kannattaa kokeilla. Nyt veivataan sitten se back off sarja ja tässä tulee sitten otetaan ekalla kaikki pois, sitten parikymmentä sekkaa restiä ja kaikki pois. Se oli siinä. Taas odotellaan sitten, kun muutaman minuutin, niin
iskee tuo pumppi tuonne lähentelle. Mut seuraavaksi niin etureisiä ja ojennuksilla liikkeelle. Joo, tosiaan nyt ojennuksia ja tehdään siinä, tai kumilaitetaan tuohon lisäksi ja tehdään sillä kaksi suoraa sarjaa. Ekalla 10-12 toistoa, sit vähän painoa pois toiseen back off sarjaan ja sillä sit se 13-16, kaikki mitä tulee. Ja noin. Sillä mennään. Tässä kans otetaan muutama sellainen tunnustelu noususarja ja sitten vasta hommia. Haetaan tällä vähän semmoista tatsia tähän. Ja vähän näkyy, että mikä se työsarjan paino tulee olemaan. Kraftwerkin vehkeet aika lujii. No, tää on tosi heavy sillä, että eipä oo tarvinnut koskaan kokeilla tätä koko pakkaa edes. Niin enää oli täällä 25 vuotta sitten, kun mä oon ite treenannut tällä salilla. Joo, kyllä nämä on niinkö viimeisen päälle. Ei oo ainakaan niin sanottuja ekolaitteita, että saa vähän tehdä koko pakalla. Niin ei oo tarvinnut vielä koko pakkaa käyttää tuossa. Se oli aika täys sari. Sitten seuraava vähän painoa pois. No niin, ja tällä nyt sitten se 13-16 pitäisi tulla, niin ruvetaan läpsyttämään. Saatana! Tai nämä kun hevitti niitä elokuvapainioilla. Crossfitti. Hyvä. Tämmösen kun laittaa satana, niin vittu eko kasvaa potenssi 10. Ai nyt ne on 15 kiloa. Niin. Monesti ne 5 kiloa siellä. No tässä on 10. Niitä voi piilottaa. Kato, laitat 20 aina laitoihin ja sitten väliin noita. Kyllä. Hip.
Sulla ei ole jalat tarpeeksi hikkoilla, että... Ei pitää kastella, että pysyy paikalla, ettei käy köpsistä ton kanssa. No niin, nyt on pitävä. Tällä viimeinen tunnustelu. Siinä olikaan, siinä oli 104, eikä 145. Siinä on nyt tää työsarja, topsetti, eli mitä tuossa oli, 170, sillä joku, en kyllä tiedä yhtään, tai 5 ja 10 tuosta välillä. Työnnellä mitä tullut. Montako sarja? Tämä on ainut työ, että tavallaan topsetti ja sitten tämän jälkeen tätä back-offi, eli tuosta semmonen 30 kiloa pois, 35 kiloa pois ja sillä sitten tuupitaan kaikki mitä tulee. Eli tavallaan kaksi sarjaa, topsetti 5-10 toistoa, kun ei osaa yhtään sanoa, että normaalisti on 5-8, mutta otetaan nyt se 5-10, mitä se tulee. Sitten painoa pois ja sillä se 10-16. Joo. Se oli hyvä. Saatana. Täällä tehdään se back-off ja katsotaan monta sieltä tulee. En tiedä monta tuli, mutta kyllä meni reijät ainakin hyvin. Mitäs ne oli? 140. En tiedä monta toistoa. Olisiko 10 jotakin. Oho. Sä teit tommosen häkin itelle, vai mikä tää on? Joo! Tarvii niin paljon lapata painoja ja sit kun on etureisipainotteinen reeni, niin, tai etureisireeni, niin silloin kumit on tosi hyvä, että se antaa ihan älyttömän supistuksen tuonne etureiteen nimenomaan. Ja tässä tehdään vaan yksi sarja, tai periaatteessa monta sarjaa, yksi. Yhdessä tehdään 12-15 toistoa, siitä restpause.
sieltä kaikki mitä tulee, restpause kaikki mitä tulee ja vielä restpause kaikki mitä tulee, eli 3 restiä. No niin, nyt tehdään se työsarja. Katsotaan miten miehen käy. Ai vittu. Se oli etureijat siinä. Hyi vittu. Sitten olisi vielä käjeet. Eli ojentajia hauiksia, niin parilla liikkeellä tehdään sillä, että yksi sarja, josta sitten muutama resti, niin käjet sillä tänään ja no tulee kuitenkin loppuviikosta sitten vielä uudestaan, niin se on sitten tavallaan, se on niin sanottu pääreeni, että nyt ajetaan vaan painetta sinne lihakseen. Tässä tuossa oli puhetta muuten kisoista, että niitä olisi tulossa, mutta ei mitään, että mitä kisoja. No, näillä näkymin, niin on 2 varmaan kilpailua ainakin, että Oulussa kisataan, ne on joskus siinä ennen SM:iä, eli aasinsillalla tosta, että SM:t on tavallaan sitten vähän niin kuin ne pääkisat, ja ne on syyskuun 9. päivä, eli veikkaisin, että siinä 2-3 viikkoa ennen SM:iä Oulun kisa, niin ne nyt on ainakin varmat, ja sitten jos tavallaan resurssit antaa myötä, niin sitten kävis kesällä regionaali, eli tavallaan lunastamassa sen kilpailuoikeuden tonne
NPC Pro Qualifierihin jos loppuvuodesta. Sitten kävi semmoiset kisat, mutta ne on vielä suunnitteluasteella. Nuo kaksi kilpailua, mitkä ensin mainittiin, niin on niin ne pääjutut. Ja se, että SM, missä on tarkoitus nyt tosiaan sinne 90 tähätä, että palataan vähän niin sinne, mistä on aloitettu. Nyt se työsarja, eli 10-15 toistoa, resti, kaikki pois, resti, kaikki pois, resti. Katsotaan niin kauan, kun tulee vitosia, niin tehdään. Ei tiedä, tulla ennen kuin yksi vitoinen, mutta eipä sillä niin väliä. Saatana vitos. Sitten narulla sama homma hauviksille. Eli 10-15 ja resti ja kaikki pois ja resti ja kaikki pois. Niin kauan kuin tulee vitos. Yeah.
Kasvaakohan mulla nyt tuo hauvis liika, kun tällä tulee yksi vitonen enemmän kuin ojenta. Ettei pysy balanssi. Niin. En tiedä mikä. Tää nyt menee väärin. No voiko hauvikset koskaan olla liian isot? Ei. Sitä minäkin. Joo. Sitten seuraava. Seuraava liikkeessä. Täällä nyt sama juttu. Ranskalainen käsipainolla. Pyrin tekemään sen vähän tota pään takkaa maaten siis. Ja sitten loppu tulee sillä, että mä kierrän. Mä saan sillä semmosen huippusupistuksen vielä tohon. No kohta mä te näette ja tehdään. Tässäkin yksi sarja. Restpause. Ja niin monta sarjaa kun tulee vitosina, tai plus 15, niin tehdään. Se oli siinä se. Siellähän ei montaa tullutkaan. Kunnolla tekee ne loppuakin nopeas. Tai jos hauviksissa tulee taas enemmän. Sitten ollaan ongelmissa. Eli nyt sitten hauviksille sama. Ja tota, hauvikset mä teen sillä lailla, että mä teen 5-5-5. Ja 5 per käsi ja vaihan kättä. Niin kauan, kun tulee vitosia. Eli tässä nyt voi käydä niin, että tässä tulee toistoja vähän enemmän ja nyt hauvikset kasvaa liikaa. Mut sillä nyt ei voi mitään. Yeah.
Tai siinä kaksi kertaa tulee enemmän. Nyt nousee selkeästi isommat. Tässä on. Siinä on 150 grammaa cream of ricea ja 50 grammaa heräisolaattia ja sitten banaani, yksi kokonainen. Eli joku 140-150 grammaa hiilaria, 50 grammaa proteiinia ja rasvaa kalalla nolla. Siinä on niin kuin palakkarieväs. Tästä sitten puolitoista tuntia, pari tuntia. Sitten kun verensokerit alkaa olla normaalit, niin sitten vetää riisikana-annos, omena ja yksi paahtoleipä ja siihen hilloon. Siitä aika lailla samalla ne hiilarimäärä mitä tässä. Ja siinäkin rasvat minimissä. Milloin sulla muuten dietti alkaa? Tästä nyt tällä nopealla matikalla, niin tästä nyt niin 8 viikkoa. Eli tarkoitus olisi 20 viikon preppi vetää sitä, eli ettei mitään kiirettä. Sellainen rauhallinen. Koittaa rauhallisesti edetä ja välttää niitä kiirehtimisiä. Ettei tuu mitään turhaa ressiä ja tämmöstä, mutta tosiaan vielä olisi 8 viikkoa tässä nyt, niin kuin, että mennään tätä jaksoa, eli en mä nyt sano, että kehityskausi, koska ei ole tarkoitus ollut niin kuin kasvatella mitään massaa tässä, mutta se, että tätä jaksoa mennään nyt se 8 viikkoa ja sitten pamautetaan niin sanotusti konekäyntiin ja aletaan valmistautua kohti syksyä.